No niin, morjens. Nyt on lähdetty tänne Perhoon hiihtelee ja tarkoitus olisi tonne mehtään mennä Kotatelta ja Kaminankaan. Ja perässä on Ahkio ja Suksila liikenteessä. Kaveri Matti tuolla mukana ja nyt on ehkä 200 metriä tultu ja nyt jo ensimmäinen vaatteiden vähennyspaussi, kun aika soijasta keliä, tässä ei mitään jälkeen mene. Niin. Että on kyllä 2 kilometrissä ihan tekemistä, mutta eipä siinä, lähdetään sivakoimaan, katsotaan jos ehtis ennen pimeätä perille. Huhhuh. Aika raskasta hommaa. Hetkittäin luistaa ihan kivasti, niin kuin nyt tulee nätisti. Vähän auttaa, kun kaveri tekee latua tuossa eellä, niin ihan ok, mutta onpas täällä kyllä lunta. No, ei onneksi aivan mahdoton matka. Ice on the prize. Joo, siellä on Ahkio jumissa. Vähän tahkeeta. 1,5 kilsaa ollaan nyt hiihetty ja tunti mennyt tai mitään. Eikö 1,5 tuntia ja en tiedä paljon on tultu, mutta ei ihan vielä perille. Sitten melkoista ryteikköä tulee vasta. Tässä kohtaa meinas vähän hymyhyytyä. Se oli 200 metriä tämmöistä ryteikköä ja meidän piti olla merkityllä polulla, mutta ei näkynyt merkkejä ollenkaan puissa, kun oli lumikuorrutetta ja sitten rupesi jo hämärää tulemaan siinä, niin vähän meinas usko loppua hetkittäin. Eteneminen oli tosi tahmeeta ja hiasta tossa kohtaa. No niin, viimein päästiin perille. Siinä meni 2 tuntia aikaa tohon ja oli ajatellut, että siinä menisi joku tunti aikaa. Siinä mennä se vähän usko loppua. Se oli se yksi ryteikkö kyllä semmoinen. Ei, kyllä mä katsoin, että tässä oli 1,5 tunnin jälkeen, kun tuli se ryteikkö. Mä ajattelin, että ei hyvänä, kun me päästä ikään sinne perille. Joo, piti olla helppo 2 kilsaa. Taisi olla kyllä 3 tai... Ei, vaikka itsekin on 30 joskus hiihtänyt niin perusluistelusuksilla tuolla, niin tää piti kyllä voiton tää reissu. Joo, elämäni hiihto. Oli, ei se mitään siinä sitä karaistuu. Niin joo, nyt tuntuu hyvältä, kun Joo. nuotiot ja kunnon eväät, niin kyllä se siitä. Kyllä se siitä joo. Olutta naamari. Ja oliko meillä olutta? Oli. No joo, Kyllä se on palautusjuoma paikka. joo, kyllä se taitaa olla. Kitkutettu jo tässä varttiin kanssa, on vielä olutta ja kauhea hiihto takana. Niin... No sanoppa muuta. Miten se oli tässä hollilla sopivasti? On joo, kyllä nyt on tässä auki. Ja tommonen matka olisi ollut mitään, niin jos olisi sanonut vetää tätä niin jäätä pitkin tai jotain. Niin. Lähtee sinne jäälle. Joo, paikoin oli niinku tosi hyvä, niinku tuo loppu tuossa noin, mutta joo. Sitten kun Ahkio meinasi ottaa kiinni ja sitten välillä... No sanotaanko näin, että niin 90% oli huono. Joo, niin oli. No kippistä. No nyt oli kyllä semmonen niinku ansaittu kippis, ehkä niinku pitkästä aikaa. No nyt oli kyllä joo. Joo. Mutta voidaan pitää hyvällä omalla tunnolla. No joo, ruvetaan laittaa majoitetta pystyyn. Eli tässähän on tää Luxe Megahorni 3, oikein kunnon kokoinen kotateltta ja sitten on kaminat siihen, niin kelepaa siinä iltaa istuskella kuule. Niin. Ei muuta kuin ruvetaan raivailemaan vähän tilaa ja kotaa pystyy. Joo, eli te tykkääkää vetää pohjavaatteen siihen muotoon ja maavaatteen, mikä nyt onkaan, ja sitten tuo kotateltta siihen. Ja sitten katsotaan, onko kulumat hyvillä kohdilla.
No joo, ihan ok vaikuttaa. Niin kiristellään kulmat sitten vaan ja kamiina sisään. Joo, eli kamiinahan tämä tuttu Winnervelli Fast Fold Plus. Tämmönen kevyt titaanikamiina. Sisäkkäin menevällä piisulla. Niin. Siihen hyvä olla sitten palosuojamatto tuohon alas. Alle. Niin. No joo, piippua siihen sitten vielä. Joo, eli tähän menee piippu. Tämähän painaa se kiloon, että vähän enempi tulee painoa kuin siitä foliopiipusta, mutta kyllä tämä se arvostaa mun mielestä kyllä. Noin. Olisiko se siinä? Joo, ja loput hyvä laittaa tosta pihalta sitten. Tietenkin tämmöiset palosuojasysteemit siihen. Joo, telttahan kestää. Tai telttahan on semmonen, että se ei syty palaamaan, mutta jos siihen oikein kunnon kipinä tulee, niin kyllä se pienen reijän tekee. Että onkohan mulla tähän yksi reikä tullut tässä, mitä nyt pari vuotta, kun mulla tää on ollut. No niin, se on kuule siinä. Nyt rupeaa olemaan hommat aika hyvällä mallilla. Sinne kaveri teki puita samalla kun mä tässä kamiinaa väsäilin. Ja nyt siellä on makkarat nuotiolla. Niin istutaan hetki nuotiolle ja sitten siirrytään tänne Kotateltan lämpöön. No heti niin kuin hotelliin pääsis. No niin, se on kuule majoite nyt kasassa, niin jos sitten aika ottaa kuule pikku ryypyt sille, niin sille. Majoitteena vai millä? No tilanne vaatii sitä. On sitä kyllä vähän jo hävinnyt, en mä tiedä. Onko se vuotanut johonkin reppuun vai, mutta otetaan kuule pienet sille. Joo. Joo, kyllä se saattaa olla, että tuo hiihto oli kyllä niin rankkaa, että siinä piti ottaa pieni välihörppy, että nyt on hyvällä mallilla hommat. On. Justiinsa ja makkaraa ja Hotelli. kohta päästään lämpimään hotelliin. Niin... Joo, hotellihuone valmiina. Meleko se sitkee, kun hämähäkkikin. Aivan tällä liikenteessä on. En tiedä mikä sitä vaivaa. Täälläkin on ainakin 10 astetta pakkasta. Kaiken näköistä. No niin, kamiinan lämpöön siirrytty ja höyrystä huomaa, että on vähän hiestämäräät lahkeet tullut. Mukavasti rupee kuiva. Joo, sitten meillä olisi vähän tämmöistä fiinimpää pelegialaista tällä kertaa. Deliriumi Barrel Age. Jossain tammitynnyrissä kypsytettyä olutta, niin maistellaanpa sitä.
Joo, tälle reissua ei ole tullut tuo kaminapuhalin mukaan, että jätin se ihan testimielessä pois, niin kyllä se heti huomaa näissä lämmöissä, että yleensä tänne saanut sen helposti yli 20 lämmintä, niin nyt osaa vaikka tohottelee menemään, niin 14 astetta näyttää, että se kyllä tekee tosi paljon näihin hommiin, että ensi kerralla lähtee varmasti mukaan, jos on ahkioreissu, että ei se kyllä paljon paina, mutta pikkusen se tilaa vie se laatikko kyllä, mutta joo, se on näppärä, voi tuossa kaminan päällä sulatella koko ajan vettä pikkuhiljaa, mitä tarvii. No joo, nyt olisi kuule pääruuan aika, eli tässähän meillä olisi kauriin ulkofilee ja sitten olisi kauriin sisäfilee. Ja siihen paistellaan kuule kunnon lankkuperunat kylkeen, niin on kuule oikein kurmea. Perunat siellä oottelee ottajaansa kaminan päällä. Joo. On ihan selvä. No niin, huomenia. Sitä tuli tuossa illalla vähän niinku varkain nukahettua. Siihen pisti pihivien päälle pötkölle tohon noin, niin kyllähän sitä uni tuli aika iloisesti siinä. Nyt tässä vähän vesiä sulatellaan ja aamiaishommia ja tämmöstä perussettiä. No niin, aamiaiseksi otin testiin tämmöstä oikein ökypuuroa. Ajattelin, että helpolla pääsee, niin tää on aivan mainiota. Joku riisipuuroa ja marjoja. Paksulla voisilmällä vielä. Niin. Siihen tietenkin kahvit ja jos pari jotain patukkaa vielä jaksaa vetää. Niin pullaa ja eiliset, joo. Joo. Joo, kyllä tyhjentetään. Sä voit oikeastaan... No joo. No käykö sä tyhjentää? Joo. Joo, nyt tuli tälle reissulle ekaa kertaa testissä tämmönen Rabin ahkiopussi. Onhan tää nyt vähän kätevämpi kuin se mikä aikaisempi ratkaisu. Joo, se rupeaa olemaan hommat sillä mallilla, että lähdetään kuule hiihtelee takaisin autolle. Hei, siinä muuta kuin kiittelen taas seurasta ja palataan seuraavalla videolla asiaan. Morjens!
Helpottaa kun laittaa lantiovyöt kiinni. Joo, jostain syystä kauheat ahkeet sukset ja ahkion pohoja, vaikka tää on ollut kunnon pakkasella koko ajan. Ei oikein ymmärrä. Ehkä se tästä helpottuu. Joo, rupeessa se suksi luistaa varmaan joku pikku puura siinä päällä vaikka. Koitti puhistella. Mutta joo, on tää nyt vähän ihan erilaista kuin eilen, kun saa omaa uraa hiihellä poispäin. Että mitä nyt on pari kertaa ahkio kaatunut enemmän, mutta eipä ole enää tökkäily silleen kuin eilen johonkin. Kuumahan tässä tulee, mutta on nää niinku kaksi eri lajia, tää umpisessa meno tai uraa hiihtely. Joo, näinkin voi käydä. Sillalta tippuu ahkio tonne noin. Noniin. Kiinni taas. Oliko se niinku pienet sitäkin vielä? Ei ole välillä panttainen sitä. Välillä otetaan vaan kippistä. Aina. Kaikki olettaa, että se ottaa aina pienet sille. Niin. Mä otan huijaukseksi välillä tuon kippiksen.